Mäkin kilpailuja tänä vuonna voittamaan. Kyllä, mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että Hamilton tulee lyömään Alonson aika nopeastikin, ja nyt jos katsotaan tätä tulosliuskaa, niin se aika nopeasti voi olla ihan jopa tänäänkin ensimmäisen kerran, mutta kovan luokan kaveri on Lewis Hamilton, ja kolme aiempaa sarjaa, mitä hän on ajanut, niin jos niistä kaikista selviää mestari,